Nimeni on Johannes Loima ja olen 22-vuotias kehorakentaja Lahdesta. Oot ekoihin kisoihin menossa nyt syksyllä. Joo, nyt on ensimmäiset kehorakennuskilpailut edessä, että 2 viikon päästä Jyväskylässä pistetään kisapikkarit jalkaan ja noustaan lavalle pullistelemaan muskeleita. Tässä on nyt vielä 2 viikkoa niihin ja sitten toivottavasti päästä sinne SM-kisoihin Lahteen sitten 4 viikon päästä. Miten dieetti on mennyt? Dieetti on mennyt oikein mukavasti, että tässä on nyt painoa tippunut sellaiset 20 kiloa, että 110 kilosena aloitin tuossa offikunnossa ja nyt alle 90 kilosten sarjaan sitten mennään, niin duunia edessä, mutta luottavaisin mielin mennään ja koko ajan se kunto aina paranee ja kyllä mä uskon, että sieltä niin pystytään tuoda se oma paras paketti esille sitten. Miten kauan oot treenannut? Nyt on 8. vuosi tätä salitreeniä, että sehän alkoi silleen, että 15-vuotiaana mä iskän kanssa rupesin käymään silloin tällä salilla, että mä olin pallopelejä pelannut paljon silloin nuorempana ja sit niinku käytännössä sit tuli vaan niinku se punttisalireeni siihen ja sit siinä ei oikeastaan mennyt kuin se vuosi 16-vuotiaan, kun mä päätin, että tuun kilpaile kehorakennuksessa vielä jonain päivänä. Kuka sun valmentajana toimii? Tällä hetkellä mulla ei itse asiassa ole valmentajaa, että mä oon ihan yksin oman mielen mukaan tehnyt tätä hommaa ja siihen on niinku parikin syytä. Yksi syy on se, että mä koen, että mä haluan itse kokeilla sen kaiken mahdollisen tässä lajissa, että niinku mahdollisimman paljon yritän itse löytää niitä tapoja, millä tuottaa sitä hommaa ja sitten niinku kokemusten perusteella ja löytää sitä tietoa netistä ja sitten niinku vertaa sitä siihen omaan kokemukseen. Ja toinen syy on se, että mä tällä hetkellä päätoimisesti on opiskelija ja sitten siinä on taloudelliset resurssit vähän rajalliset. Monihan sitten tietysti mun ikäisistä varsinkin niin ottaa sen valmentajan jossain vaiheessa, mutta mä näen itsekin, että varsinkin siinä tilanteessa, jos sitten siinä valmentajalla on jo tosi paljon valmennettavia, nyt saattaa olla ihan monta kymmentä, niin siinä vaiheessa tällaisen nuorella nimettömällä urheilijalla, niin kyllä se vaan silleen tahtoo mennä, että siihen niin kuin, se panostus ei ole sitä samaa luokkaa kuin mitä sitten ihan huipputasolla. Tietystihan mulla on sitten monta sellaista ihmistä, kehen mä voin nojautua, että mulla on paljon tuttuja, jotka on kilpailu jo aikaisemmin ja mä voin sitten aina turvautua näihin mun tukihenkilöihin ja saada siitä sen tavallaan se saman avun. Millaista on sun treenimetodit? Mahdollisimman isoilla romuilla, mahdollisimman hyvällä kontrollilla. Mä pyrin aina tekemään mahdollisimman hyvillä suoritustekniikoilla. Mä saan niinku itsestä kaiken irti siihen reeniin. Viimeisen 4 viikon aikana mulla on ollut 44 punttireeniä. 28 aerobista. Kyllä niinku reenimäärät on dietillä ollut aika korkeat. Kun tässä vaiheessa on kaikki otettava irti, niin kyllä mä näen, että se isompi reenimäärä, niin että saa sen kulutuksen kasvamaan, niin kyllä se kunto sieltä paremmin tulee esiin. Kehorakentaminen, paljonko on penkki? Penkki? Kyllä mä tossa keväällä, kun viimeksi maksimirautoja hakkasin, niin kyllä mä se 210 sieltä otin. Varmaan se 220 olisi tullut, mutta sitten mä taas hajotin vähän paikkoja siinä. Se ei mennyt sit ihan niinku nappiin, mutta kyllä mä uskon, että jos niinku penkkiäkin lähtisi enemmän tekemään. Mä tosiaan aina on kehorakennustyylisesti reenannut. Eli tavallaan niinku, mäkään mitään penkkipunnerusta sen enempää harrastanut, mutta se jostain syystä se penkki on aina ollut sellainen vahva. Että käytännössä sitä niinku tulostaa aina 20 kiloa vuodessa. Pystyn nostamaan helposti. Joskus vähän enemmän, joskus vähän vähemmän, mutta kyllä se niinku tulee sieltä sitten itsestään. Se on aika hauskaa, että tavallaan niinku ei ole montaa muuta niinku liikettä, missä samanlainen kehitystä olisi tullut. Varmaan johtuu siitä, että välityksetkin on mulla aika hyvät kädet ja muutenkin aika paksu toi rintaosasto. Niin sillä on helppo sitten työnnellä näitä isompia rautoja. Millä tavalla näet oman fysiikan vahvuudet ja heikkoudet? Kyllä mulla niinku vahvuudet, paksut kädet, niinku hyvä rinta, olkapää.
jalatkin nyt on sellaiset, että ne roikkuu tuossa perässä. Tietysti ihan mitä ite mä näen, niin että pitäisi paljon enemmän kehittyä just tuohon keskiselkään, että pitäisi saada sellaista niin massaa, että siihen saisi niin lisää ulottuvuutta ja sitten muutenkin kyllä niin kokonaisuudessahan pitäisi niin lihasmassa, että totta kai se on siihen, miten mä tavoittelen, niin enemmän. Mitkä on tavoitteet näin ekoihin kisoihin? Onko paineita ollenkaan? Mähän on ihan niin varmaan nuorimmasta päästä siellä line-upissa, että kyllä siellä on niin kavereita, jotka on reenannut 10 vuosia pidempään kuin minä. Sitten niin se kisadietti ei ole mikään uusi juttu. Mulla on ensimmäinen kisadietti ja se on aina vähän mysteeri, että miten rasvattoman kuntoista pääsee. Mutta kyllä mä niin uskon, että pystyn siellä niin haastamaan ihan hyvin, mutta mitään niin paineita mä en siitä ota itselleni. Et mulla nyt käytännössä sillä sijoituksella ei ole niin paljon merkitystä, kunhan mä pystyn omasta mielestä olemaan hyvä fysiikan lavalla. En mä nyt häviämään sinne lähde myöskään. Palkintosijat on aina tietysti tavoitteena. Mikä on sun mielestä tilanne Suomen junnukehonrakennuksessa? Se on tosi harmillinen se tilanne, että ei ole junioreille omia kehonrakennussarjoja. Kyllä mä niinku uskon, että mulla on itekin niinku sellaisia kavereita, jotka on niinku alle 23 vuotta, eli juniori-ikäisiä. Niinku ihan hyvän näköisiäkin fysiikoita. Ja niinku paljon sellaista potentiaalia siinä jengissä. Jos niinku sitten lähtisi jalostaa, että olisi mahdollisuus kilpailla jo nuoresta ja lähtien siinä kehonrakennuksessa nimenomaan. Et tietystihän nyt on se mahdollisuus aina, että menee sinne classic bodybuildingiin, mutta se kun ei ole kaikilla se tavoite. Kyllä niinku sitä juniorikehonrakennusta pitäisi kehittää sillä tavalla, että annetaan nyt mahdollisuuksia kilpailla enemmän muuallakin kuin ulkomailla sitten. Et nyt on tää niinku ainoa periaatteessa se tie on mennä aikuisten kisoihin ja sitä kautta lähtee sitten kilpailemaan junnutasolla EM- tai MM-kisoissa. Ketä pro-kehonrakentaja seuraa? Mä seuraan tosi paljon niinku kyllä pro-ukkoja. Huippupäästöstä lähtee niin Dallas McCarveri. Tosi nuori, ei oo mua montaa vuotta vanhempi. Ihan älyttömässä massassa, 300 palainen kaveri. Nyt kun on ekat kisat, niin miten on poseeraukset hallussa? Joo, nyt poseerauksia on tullut kyllä reenattua nyt tosi paljon vietillä. Periaatteessa sä pystyt siinä niin poseerausharjoittelullakin viemään sitä kuntoa aika paljon eteenpäin. Et sitä on nyt tullut tehtyä niin päivittäin. Se on siinä niin puolen tunnin pätkiäkin, niin useitakin päivässä. Sitten tietysti poseeraus, kun on se vähän niin oleellinen juttu, että siitä tuodaan se oma fysiikka esille. Niin siihen sitten on, niin kuin mä oon treenannut sitä niin off-seasonillakin sitten. Mulla on himas peili sellaisessa paikkaa. Aina kun tavallaan kävelen siitä ja niin on sellainen hyvä hetki, niin mä heitän siihen joku tuplahaukat sitten. Ja vähän niin kuin reenailee sitä niin kuin ympäri vuoden, et ei se rajoitu pelkästään siihen niin kuin kisadiettiin. Niin mä itse ainakin pyrin, että mahdollisimman rennosti ja oikealla tavalla tulisi poseeraus. Se on vähän sellainen juttu, että sitä ei vaan niinku siinä vaiheessa, kun sä teet vuosia töitä, niin sä et halua pilata sitä joku oikeesti toisen niin vasemman takia. Niin. Onko ollut nälkä dietillä? Mulla on mitäpä luulen. Joo, kyllä tässä on niinku joitakin päiviä ollut sellaisia, että on niinku se nälkä ollut jotain ihan sanaa kuvaamatonta. Mut kyllä sit taas kun pitää sen pää kylmänä, niin jollain sairaalla tavalla sit nauttiikin siitä itse kirjoituksesta. Koska sä tiedät, että se kunto paranee sit koko ajan, kun sä näet sitä nälkää, niin se kiristyy. Että tavallaan kun ottaa sen asenteen, niin ei se harmita ollenkaan, jos se nälkää. Miten sitten kisojen jälkeen? Aloitan sitten reversidietin. Ettei nyt mitenkään järkyttävää kuntoa sit pääse itteensä vetäseen, että pikkuhiljaa nostaa nyt kaloreita. Et tietysti siinä pari päivän kisojen jälkeen varmaan syö sutkin. Haluatko lähettää terveisiä tuleville kilpakumppaneille? No, sellaisia terveisiä, että tsemppii. Tänä vuonna tosi kovat sarjat, niin siellä nähdään sitten, että tulee kovat kisat.